Kiitos Rauli hienoista lauluista. Hyvää iltaa kaikille ja Jumalan armoa ja rakkautta ja hänen todellista olemassaoloa sinun elämääsi toivon tänä iltana. Mä olen Glory Backman Turusta ja tänään ajelin sieltä ja ajattelin, että on niin kaunis kesäinen päivä, että kohta on puolet kesästä on takana päin, mutta nautitaan tästä loppukesästä ja kiitetään Jumalaa siitä, että meillä on kauniit säät ja hyvinvoiva maa, vesi ja ilma täällä meidän maassa ja meillä on ihana kansa, jossa saamme olla ja asua. Mutta ennen kaikkea rukoillaan nyt tähän alkuun ja pyydetään, että Pyhä Henki, Jumalan Henki, totuuden Henki, että hän johtaa meitä tänä iltana ja että hänen vaikutuksestaan monet tulevat parantumaan tänään. Amen. L'amore bene cantare, taivaallinen Isämme, kiitetään ja ylistetään sinua siitä, että sinä asut meissä henkesi kautta ja sinun sanasi on saanut muuttaa meitä. Ja me ylistämme sinua, että sinun sanasi on väkevä ja voimallinen ja se saa aikaan suuria muutoksia tänä iltana, tänä tässä kokoonpanossa. Tässä huoneessa ja siellä vastaanottimien äärellä. Ja kiitos Isä siitä, että sinun sanasi ei ole kahlehdittu, eikä sinun voimasi ole kahlehdittu seiniin tai kilometreihin tai pituuksiin tai leveyksiin tai korkeuksiin, vaan sinä olet kaikkialla läsnä, kaikki tietävä ja kaikki voipa, ja me ylistämme sinua Jeesuksen nimessä ja olemme kiitolliset. Amen. Amen. Mä kävin tuossa kysymässä Arilta, että kuinka paljon ihmisiä on katsomassa tätä iltaa ja yleensä näitä rukousohjelmia siellä YouTuben äärellä, ja hän sanoi, että yli 1000 ja joskus on parikin tuhatta, että meillä on aika big audience, sanotaan nyt näin, aika suuri niin kuin katsojakunta tänäkin iltana, ja Jumalalla on niin hyvä sanoma tälle illalle siitä, että hän on hyvä ja hän parantaa ihmisen hänen saamistaan haavoista ja saamista sairauksista ja ruhjeista. Ja Jumalalla on meitä kohtaan hyvä tahto, ja me tiedetään, että hänen tahtonsa on meitä kohtaan pelkästään hyvä. Jumalalla ei ole koskaan huonoa tahtoa meitä kohtaan, ei ikikuuna päivänä. Jumala sanoo sanassaan täällä Luukkaan evankeliumissa, Jesajan kautta hän sanoi, ja nämä sanat Herra Jeesus Kristus luki itse synagogassa itsestänsä. Ja tämä on Luukas 4 ja 18, kun täällä sanotaan näin, että ja Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sökeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja saarnaamaan Herran otollista vuotta. Herran henki, se voi olla meidän päällämme, mutta hän on myöskin meidän sisällämme. Pyhä henki, totuuden henki, jota maailma ei voi ottaa vastaan, jota maailma ei voi ymmärtää. Jeesus sanoi nämä sanat, että joka kuulee totuuden ja vastaanottaa totuuden, tämä totuus tekee hänet vapaaksi. Tekee vapaaksi monista asioista, varsinkin valheen vallasta. Mutta kaikki eivät kuule totuutta. Kaikki eivät kuule. On niin paljon ihmisiä, jotka vaan kulkevat totuuden ohi. He eivät kuule. Anteeksi. Vaikka he kuulevat, mutta he eivät silti kuule. Ja Jeesus sanoi, joka kuulee ja vastaanottaa. Joka kuulee ja vastaanottaa. Ja
meidän täytyy niin kuin nähdä Jumalan sanasta tämä, että hebrealaiskirjan 4:2 sanotaan näin, että sillä hyvä sanoma on julistettu meille niin kuin heillekin, mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt. Kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Se ei uskossa. Jumalan sana ja se usko, joka meissä on, niiden täytyy sulautua yhteen. Niiden täytyy. Sinulla on usko ja Jumalalla on sana. Ja hän on tämän sanan lupaukset antanut meille. Ja nämä täytyy sulautua yhteen. Ja silloin tulee suuria todistuksia hänen vaikutuksestaan, hänen voimansa yltäkylläisestä vaikutuksesta meidän elämässä. Jumala on mittaamaton. Jumala on ääretön. Jumala on kaikkialla. Jumala asuu sinussa Pyhän Hengen kautta. Hänen sanansa on muovannut sinun mieltäsi. Hän uudistaa meidän mielemme hänen sanansa kautta. Ja hänen sanassaan on hänen voimansa. Hänen sanassaan on hänen voimansa, niin kuin Jeesus sanoi, että ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat elämä ja ovat henki. Praise God. Hänen sanassaan on elämä. Ja kun me otamme tämän sanan vastaan, hänen elämänsä alkaa vaikuttamaan sinussa aivan uudella tavalla. Hänen sanansa nostaa sinut sieltä kurjuudesta ja köyhyydestä, köyhyysajattelusta, että en minä mitään ole. Se ei ole totta. Sinä olet Jumalan mestariteos. Sinä olet Jumalan ainutlaatuinen ihminen, jonka hän on tehnyt, koska toista samanlaista ei ole. Jumala ei kopioi. Halleluja. Annetaanko aplodit Herralle? Halleluja, praise God. I'm telling you. Tämä on totuus. Jumalalla ei ole kopioita. Uskalla olla oma itsesi. Me emme ole enää missään erämaassa. Me emme ole erämaassa. Erämaassa ovat ne, jotka ovat sinne hengen johdatuksessa viety, koeteltavaksi, Jumalan testattavaksi ja perkeleen kiusattavaksi. Tai sitten erämaassa on ne, jotka eivät lue sanaa, eivät vastaan ota sanaa oman elämänsä voimaksi ja muutokseksi ja eivät rukoile Herraa. Elävät niin kuin itsellensä mieliksi. Itsellensä mieliksi eläminen, ei se tyydytä itse asiassa. Se ei tyydytä Jumalaa eikä se tyydytä sinuakaan. Kyllä se vaan näin on. Mutta minä voin sanoa sen, että hänen sanansa on niin valtavan suuri, hänen voimansa vaikutus sinussa. Ajattele, mikä kapasiteetti sinussa on. Hänen henkensä asuu sinussa kerta kaikkiaan. You know? Ja Jeesus oli täynnä Pyhää Henkeä. Täynnä Pyhää Henkeä. Mitä se tarkoittaa olla täynnä Pyhää Henkeä? On se, että sinä annat hänelle tilaa. On se, että sinä annat hänen johtaa. On se, että hän saa vaikuttaa sinussa ja sinun kautta. Eikö se ole väkevää kuule? Eikö se ole mahtavaa? Come on! Ei se ole muuta kuin antautua hänelle. Jaa. Antautua hänen ohjattavaksi, vietäväksi, opetettavaksi. Ja hänen käytössään saadaan olla. Jaa, no. Meillä täällä Suomessa on hyvin, hyvin paljon sellaista melankoolista ajattelua näissä uskon asioissa, mutta ei Jumalan valtakunnassa ole. Suomen kansassa on, mutta me emme ole vain Suomen kansaa, vaan me olemme Jumalan pyhää papistoa, pyhää heimoa, kuule, omaisuuskansaa, julistamaan hänen suuria tekojaan. Amen. Amen.
Amen, kerta kaikkiaan. Mä sanon vaan, Jumala haluaa nimenomaan täyttää sinut sellaisella uskolla, tiedäksää, että sinä menet ja julistat ja julistat ja rukoilet sairasten puolesta ja sinä julistat, että kaikki esteet kaatuu. Ne vaan kaatuu. No niiden on pakko kaatua. Come on. Sillä Herra itse asuu sinussa. Ajattele. Ajattele. Hänen läsnäolonsa on sinussa. Ja hän, Jeesus sanoi, että minä olen isässä ja isä on minussa. Ja te olette minussa ja minä olen teissä. Ajattele, te olette minussa. Jeesus sanoi, te olette minussa. Come on, oletko sinä Jeesuksessa? Olet sinä ja hän on sinussa. Tämä on niin kuin, sä olet taivaan kansalainen ja sinulla on valtava toi kapasiteetti. Sinussa on iankaikkisuuden suurin voima asuu sinussa. Tiedättekö, vuosia sitten Jumala sanoi minulle 2018, hän sanoi, Glori, sulla on voitelu, sulla on voima, sulla on tieto, mutta sinun oma mieli rajaa minun toimintaa. Sinun oma mieli rajaa minun toimintaa, minun vaikutusta sinussa, sinun mieli. Ja sen tähden, tiedäksä, meidän täytyy aina uudistua mielemme hengeltä. Aina uudelleen ja uudelleen uudistua mielemme hengeltä. Että Pyhän Hengen vaikutus on meidän mielessämme. Ja että hänen niin kuin tämä päämäärä on sinun hyvinvointisi. Hänen päämäärä on, että sinä kukoistat. Sinä kukoistat. Hänen päämääränsä on se, että sinä saat olla sellainen avoin kanava Jumalan sanalle ja Jumalan voiman vaikutukselle. Meillä on paljon Suomessa sanaa, Jumalan sanaa. Ja Suomen kansa rakastaa, uskovaiset, me rakastetaan Jumalan sanaa. Mutta silti monet vaan lukee sitä hyvin vähän. Ikävä kyllä. No se on totuus. Totuus ei ole aina, niin kuin Anjan mies sanoi, että totuus on niin arvokas asia, että sitä käytetään hyvin harvoin. Joo. Totuus on niin arvokas asia, että sitä käytetään niin harvoin. Joo. Mutta pysytkö sinä totuudessa? Asuuko jumalallinen totuus, niin kuin sanotaan sanassa, Jumala haluaa totuutta salatuimpaan saakka meissä. Totuutta salatuimpaan. Mikä on salatuin sinussa? Mikä elementti sinussa on se salatuin? Sydämessä salatuimpaan saakka Jumala haluaa. Mutta meidän sydän on kyllä niin heiluvan välillä, kuule, että kerta kaikkiaan. Kyllä se on vaan niin. Mutta meidät on puhdistettu Kristuksen verellä. Mutta tässä se onkin, että kun sinä olet uudesti syntynyt, niin se Kristus Jeesus on tullut, hänen luonteensa on tullut sinun henkeen. Hänen luonteensa on tullut sinun henkeen, koska sinut on uudesti luotu Kristuksessa. Uudesti luotu Kristuksessa. Kaikki mikä on luotu Kristuksen kautta. Ja ihminen, kun luotiin Kristuksen kautta, hän oli, you know, täysin moitteeton. Täysin moitteeton, onnellinen. Siis kukkuloilla. Kukkuloilla. You know, mutta sitten synti tuli ja muutti ihmisen luonteen ja ihminen sai perkeleen luonnetta syntiin lankeamisessa. Hyvin, ja siitä on paljon evidenssiä meidän ympärillä, todistusaineistoa jatkuvasti synnin luonteesta ihmisessä. Mutta tämän Jumala halusi korjata, ja kun Jumala korjaa, tiedäksää, niin silloin se korjaus, se kans pysyy, niin kuin me pysymme hänessä, niin hän pysyy meissä. Ja
kun Jumala korjasi meidän henkemme, hän loi meidän henkemme uudeksi Kristuksessa, niin me saimme Herran Jeesuksen luonteen. Ja tämä on sinun uusi identiteetti. Se olet sinä, mutta sinulla on Kristuksen luonne. Amen. Ja tämä uusi identiteetti sinussa peittoaa ja tyhjäksi tekee sinun vanhan identiteetin. Totaalisesti. Sitä ei enää ole. Se on kadonnut. Sitä ei enää ole. Ja tässä tietoisuudessa meidän tulee elää ja aina ojentaa meidän ajatusmaailmaa ja mieltä sen mukaan, että minä elän tässä uudessa identiteetissä. Amen. Eikö se ole järkyttävää, että nykypäivänä nuoretkaan, monetkaan, ne on niin, kuulkaa, sekoitettu kerta kaikkiaan. Niiden mieli on sekoitettu. Kaikenlaista lööperiä puhutaan. Ne ei edes tiedä, onko ne miehiä vai naisia. Minä sanon vaan. Se on järkyttävää, kun nuoret lapset, nuoret ihmiset eivät tiedä omaa identiteettiä. Se, mikä on... My goodness. Oi hyvä tavaton. Kattoisivat jalkoväliin. Niin sieltä se löytyy, se identiteetti. Ja no niin, totta kai. Joo. Mä sanon vaan, että Jumala on luonut meidät mieheksi ja naiseksi. Ei hän ole luonut meitä yläosa nainen ja alaosa mies. Ei ole luonut. Ei ole. Se on ihmisten työtä se. Mutta joka tapauksessa meissä on tämä valtava kapasiteetti. Ja tämän täytyy tulla ulos. Millä tavalla tämä tulee ulos? Se, että sinä uskaltaudut heittäytyä Pyhän Hengen ohjaukseen ja johdatukseen. Uskallat heittäytyä siihen. Niin silloin kun opettelit uimaan, sä uskaltaudut heittäytyä veden varaan. Opettelit uimaan. Samalla tavalla me heittäydytään Pyhän Hengen ohjaukseen. Ja silloin se on sellaista Pyhän Hengen vaikutus sinussa, se on sellaista spontaania. Hän voi kertoa asioita etukäteen, mitä sinun tulee tehdä tai minne mennä. Mutta hyvin useasti se on tälleen näin, kun tavataan ihmisiä, niin lups! Pyhä Henki vaan sanoo sinun suun kautta jotain tai parantaa jonkun tai joku vaan täyttyy Pyhällä Hengellä tai ja se vaan tapahtuu, koska Pyhä Henki sinusta tietää, että hänellä on oikeus toimia vapaasti sinussa. Se on niin kuin Jeesus sanoi, että meidän täytyy kuolla itsellemme, siis omalle tahdolle. Meidän täytyy kuolla sille omalle tahdolle. No, jaa. No, tulee tämmöinen ajatus nyt mieleen omasta tahdosta. Mä oon vuoden aikana, reilun vuoden aikana, sanotaan vuosia, 4 kuukautta, 5 kuukautta suurin piirtein, mä olen 3 kertaa yrittänyt mennä lomalle. Ja ensimmäinen kerta oli se, kun minun piti mennä Ahvenanmaalle viikoksi lomalle. Ja tuli sellainen myrsky kerta kaikkiaan. Siis hirvittävä myrsky, että nämä Ruotsin laivatkaan eivät voineet seilata. Mä en päässyt sinne. No sitten mä sitten oli jo talviaika ja sitten mä ajattelin, että mä menen Kap Verdelle sitten lomalle, että mun on pakko saada lomaa. Mun täytyy saada niin kuin irtiotto tästä arjesta. Ja no mä hankin itselleni matkan sinne Kap Verdelle ja mä olin maksanut sen jo. Ja 2 päivää ennen matkaa mä menin kampaajalle ja mulla oli kauhea polte täällä kädessä ja mä sanoin sille, niin se sanoi, että mene heti päivystykseen. No mä menin päivystykseen, niin siinä oli se, mikä se on se ruusu? Vyöruusu.
vyöruusu. Ja vyöruusu, se pahenee vaan UV-säteiden johdosta. Eli mun matkaperut. Sitten viime huhtikuussa mä ajattelin, okei, no nyt minä menen Indonesiaan ja mä kirjoitan tuon mun neljännen kirjan loppuun siellä. Ja mä menen Balille viikoksi. Mun tuttavalla on siellä hotelli ja sanoo, saat olla ilmatteeksi siellä. Okei, mä ajattelin mennä Balille. Mä olin jo Singaporessa, kun mun ystävä soittaa ja sanoo, että ei Gloori, sä et voi mennä Balille. Sun täytyy tulla tänne Jakartalle nyt pitämään meidän seurakuntaa kokouksia. No mitä mä teen? Herra ensin, aina Herra ensin, kun Jumala on ykkönen sun elämässä, avot harasho kuule, hyvin kuule, suksi luistaa, jees kuule, kyllä vaan. Niin, kun Jumala on ykkönen sun elämässä aina, oi oi oi, noi perunat pitää nostaa ja ei nyt voi, kun marjat pitää korjata ja ei nyt ole aikaa, ei ole. Kerta kaikkiaan, pistä Jumala ykköseksi kuule, kyllä ne marjat ja perunat muualta tulee sitten. Kyllä se vaan niin on. Jos Herra kutsuu, jos hän pyytää sinua, niin ei, no minun piti sitten vaihtaa se lento ja mennä Jakartalle ja pitää kokouksia siellä. Ja hyviä kokouksia, täytyypä sanoa, Jumalan kunniaksi. Kyllä kerta kaikkiaan oli valtavat kokoukset. Mä olin Indonesiassa kuukauden huhtikuussa ja Papualla olin 10 päivää ja kerta kaikkiaan täytyy sanoa, että mä siellä Aasiassa, mä oon jotenkin omassa elementissä siellä, koska mä oon Aasiassa tullut uskoon. Mä tajun aasialaista kulttuuria. Mä tiedän niitä henkivaltoja, mitä siellä vaikuttaa, minkälaisia halleluja ja meillä on voitto! Meillä on voitto kuule kerta kaikkiaan Jeesuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimi on kaikkien muiden nimien, valtojen, voimien yläpuolella. Ja tämän nimen, kun sinä sanot suustasi, kaikki rävähtää ympärillä. Kaikki. Aattele. Kaikki. Ja erään kerran jokainen kieli tunnustaa Isän Jumalan kunniaksi, että Herra Jeesus Kristus on, että Jeesus Kristus on Herra. Kaikki. Kaikki taivaassa, maan päällä, alhaalla, maan alla. Kaikki tunnustaa. Ja se on hyvä, että me jo nyt tunnustetaan. Eiks vaan? Onnellinen olet sinä kerta kaikkiaan, kun sä nyt saat tunnustaa. Me olemme onnellisia, me ollaan autuaita, me ollaan juhlakansaa, me ollaan riemukansaa. Me olemme kuule sellaista, niin kuin sanotaan, superhuman, eli me ollaan superihmisiä, koska supervoima asuu meissä. Meissä asuu ihan kaikkisuuden kaikkein suurin voima. Ja sitten me ollaan lässähtäneitä monta kertaa, niin kuin vaan katsotaan telkkaria tai luetaan jotain naisten lehtiä vaan ja bla, kerta kaikkiaan. Ja elämä on tylsää. Niin, meidän täytyy alkaa rukoilemaan ja varsinkin Suomen puolesta, että tämä herätys, joka on alkanut, kuulkaa, että se saa vahvistua ja voimistua, että hän laskee kuule kansamme ylle sellaisen Jumalalle oman semmoisen rukouksen hengen tiedäksään ja semmoisen herätyksen hengen meidän kansan ylle. Ja Jumalahan laskee. Hän tarvii, eikö se ole merkillistä, että Jumala tarvii meidän rukouksia? Eikö se ole merkillistä? Me ollaan hänen työtovereita. Me olemme, ajattele, meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Jos sinä haluat nähdä Jumalan, niin katso Kristusta. Sen näköinen on Jumala. Aamen. Aamen. Joo. Täällä Efesolaiskirjeessä, jakeesta 3, minä luen jakeeseen 4.
Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa, niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Tämä menee niin paljon jo yli, että ennen maailman perustamista hän oli jo valinnut meidät pysymään ja olemaan Kristuksessa ja hänen rakkaudessa. Siis tämä menee niin paljon meidän oman ymmärryksemme ylitse, mutta senpä tähden tällä ymmärryksellä ei ole mitään tekemistä näiden uskon asioiden kanssa. Ainoastaan uskon kautta, ainoastaan uskon kautta. Ja sitten täällä sanotaan jakeessa 17. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolellensa taivaissa, korkeammalle kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkainsa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikissa täyttää. Siis tässä yhteydessä puhutaan siitä, että kuinka me saisimme tämmöisen viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Ja tämä sana tunteminen on epignosis, joka tarkoittaa sitä, että pyhä henki antaa meille tietoisuuden Jumalan sanasta ja mikä on oikein. Sillä ei ole järkiperäistä tietoa, sillä ei ole mitään järjen kanssa, ihmisen oman järjen kanssa tekemistä, vaan pyhä henki antaa meille sen yliluonnollisen tuntemisen, Kristuksen tuntemisen. Sanotaan nyt esimerkiksi joku profetia. Niin kun profetia tulee, niin pyhän hengen tämä epignosis, jonka Jumala jo pyhä henki sen vaikuttaa, että sinä tunnet sen sisimmässäsi. Sinä tiedät, onko tämä oikein vai onko tämä väärin, tämä profetia. Ja tämä epignosis on äärettömän tärkeä meillä kaikilla. Sen tähden, kun pyhä henki sinulle jotain sisimmässäsi paljastaa, älä epäile sitä, niin kuin, älä epäile ja hylkää sitä, älä tee sitä, vaan sano, että vahvista vaan, jos tämä on sinusta, vahvista ja tee minut vahvaksi sisältä. Tee minut vahvaksi ja voimakkaaksi sisältä, niin että kun myrsky tulee, niin minä en heti kaadu. Amen. Amen. Meillä täytyy olla tämä sisäinen Kristuksen tunteminen. Sisäinen Kristuksen tunteminen, se nimenomaan tunteminen, että sinä olet hänessä ja hän on sinussa. Tämä tunteminen, ja kun sinulla on tämä sisäinen tunteminen, niin silloin sä olet vahvoilla ja sä teet kuule suuria explodes, sä teet suuria väkeviä voimallisia tekoja. Aivan varmasti kuule silloin, koska sinä et enää liiku tällä luonnollisella, normaalisella tasolla, vaan sinä kuljet yliluonnollisessa, sinä kuljet siinä, mitä sinä näet hengen maailmassa. Niin kuin mä olen nähnyt tänään, täällä paranee sairaat. Herra parantaa tänään sairaita, paljon sairaita parantaa. Labore bene cantare, halleluja. Hän on parantaja edelleen, eikö vaan?
Kuinka moni tarvii ruumiin parantumista? Kuinka moni tarvii? Niin, Herra parantaa. Kuule, tänä iltana parantaa. Uskokaa jo kerta kaikkiaan, kun mä tunnen sellaista epäuskoa tulee. Epäusko hyökkää tänne. Mä sanon, epäusko ulos kuule täältä kuule. Herran Jeesuksen nimessä meidän täytyy uskoa, mitä hän on luvannut. Meidän täytyy uskoa, kuka hän on. Meidän täytyy uskoa, että hän asuu meissä. Ja meidän täytyy uskoa, että hän meidän kautta vaikuttaa. Hän vaikuttaa voimallisesti, sanotaan. Hän vaikuttaa voimallisesti. Hän vaikuttaa voimallisesti. Ei sellaista voimaa voi olla missään muualla kuin kristityssä vaan. Kristityssä täällä maan päällä, uskovaisessa vaan täällä maan päällä, on sellainen voima, sellainen eliksiiri, sellainen kapasiteetti. Uskonnollisuudella ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Uskonnollisuus on täällä mielen alueella, täällä mielen ihmisen inhimillisyyden alueella. Uskonnollisuus vaeltaa siellä ja näkee inhimillisesti, inhimilliset mahdollisuudet. 10 näitä agents, näitä 10 agenttia ja oli vakoilemassa luvattua maata. Ja 2 agenttia, yhteensä 12, niin 10 agenttia, niin ne tulivat kerta, johtajia, hengellisiä johtajia, niin ne tulivat sieltä kuule ihan peloissaan, että ne olivat kerta kaikkiaan peloissaan. Ne eivät nähneet Jumalan kapasiteettia, ne eivät nähneet Jumalan maailmaan, Jumalan mahdollisuuksia, ne eivät nähneet Jumalan tavalla. Ja tähän nimenomaan Jumalan sana ja Pyhä Henki meitä ohjaa, että me opitaan näkemään asiat Jumalan tavalla. Asiat täytyy oppia näkemään Jumalan tavalla. Jumalan tavalla, kun sinä näet asiat, tiedäksä, sä silloin hallitset. Silloin sä hallitset. Sä et vaan pyydä ja ano Jumalalta. Silloin sä et vaan pyydä ja ano aina vaan Jumalalta, vaan silloin sä hallitset. Täältä sinä hallitset, kun sä oleskelet täällä. Hengen, Jumalan hengen vaikutuksessa sinä oleskelet. Ja sä et ole enää niissä luonnollisissa siteissä kiinni. Niissä luonnollisissa elementeissä, vaan sä aina näet Jumalan ja hänen mahdollisuutensa sinussa ja sinun kautta. Halleluja! Amen! Come on! Meidän täytyy kuulkaa antaa Herralle kunnia ja kiitos siitä, mitä valtavaa hän on tehnyt meidän puolesta. Hän antoi oman rakkaan poikansa ajatella. Hän oli niin runneltu, niin piesty, 39 kertaa, kun ne antoi sitä raippaa. Ja ne tiesi, juutalaiset tiesi, että jos ne antaa 40 kertaa, niin ihminen kuolee. Jeesus kärsi oikein siis. Kukaan ei ole kärsinyt maan päällä sellaista niin suurta kärsimystä kuin Kristus. Ja kukaan toinen ei ole mennyt niin alas, nöyryyttänyt itseensä kuin Kristus. Kukaan toinen, ei kukaan toinen ihminen. Sanotaan Mooseksesta, että hän oli hyvin nöyrä. Mutta kukaan toinen ei ole mennyt niin alas, ja Jeesus meni niin alas, että siellä ei ole ketään toista. Ja sieltä hän pystyy jokaista nostamaan, jokaista ihmistä. Ylpeää ihmistä pitää aina kohdata alhaalta käsi, mun mies sanoi. Muinoin, joo. Kantare beina kalamaa santane. Onko vähän liian kova tekstiä? Onko hyvä tekstiä? On. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Raboshe kenakalamassantane. Amen. Glory to God. Halleluja. Karoboshe kenakalabase. Minusta välillä tuntui, niin kuin ne sanoi Afrikassa, nyt kun koskas mä nyt olin toukokuussa, kun mä olin siellä. Joo. Ne sanoi, että gloori on musta nainen sisältä. Niin kuin afrikkalainen sisältö, vaikka sillä on valkoinen iho. Se oli aikamoinen tunnustus kyllä, juu. Amen, amen, amen. Mutta meillä on tämmöinen aivan niin kuin suurempi, tämmöinen ylivertainen voima meissä, kuulkaa. Ylivertainen voima meissä. Ajattele, hei, mä annan sulle salaisuuden. Ja tämä täytyy sinun muistaa loppuikäsi. Perkeleellä on voimaa. Me tiedetään se.
Me tiedetään, oli Mooseksen sauva ja sitten oli niiden tietäjien sauvat, jotka muuttui kaikki käärmeiksi. Mutta Mooseksen sauvan käärme söi ne kaikki muut käärmet. Saatanalla on voimaa, mutta sillä ei ole meihin auktoriteettia. Halleluja, la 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 la, kuule mä sanon vaan, ei ole auktoriteettia meihin nähden. Meillä on se auktoriteetti. Mikä on auktoriteetti? Auktoriteetti on hallintavalta. Meille on annettu hallintavalta sen ylitse. Ja Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä tämä toimii. Ja kun me elämme salaisessa paikassa puhdasta elämää, julkisilla paikoilla se tulee esille sitten. Kun me siellä salaisessa paikassa kuule, me annetaan sille hatkat. Ja sitten se toimii myöskin julkisella paikalla. Kyllä se vaan näin on. Tiedättekö rakkaat ystävät, parannusta pitää aina tehdä välillä. Parannuksen paikka, mutta emmehän me tee syntiä. Emme enää tee syntiä tietoisesti. Valinta, synti on aina valinta. Se on synti on valinnan paikan valinnan johdosta tulee synti. Jos me valitsemme väärin, niin mä miettisin tässä kerran tästä nyt jo aikaa, niin miettisin, että mikä on synnin juuri olemus. Synnin juuri, mikä on synnin juuri? Okei, synti harmatia kreikaksi, osua harhaan. Ei osuta maalitaulu, osutaan harhaan. Mikä on synnin juuri? Synnin juuri on tehdä itsenäisiä päätöksiä. Päätökset ilman Jumalaa. Se on synti. Se on harhaan niin kuin osumista. Ja mä muistan, mä olin Hongkongissa silloin, kun mikäs vuosi se sitten olikaan, kun Hongkong liitettiin takaisin Kiinaan. Ja Jumala oli lähettänyt minut sinne rukoilemaan Hongkongin, rukoilemaan. Ja mä muistan sen yön, kun kauhea ukkosen jyrinä ja kauhea kaatosade ja se suuri oikein, se rakennus oikein tärisi kuule siellä. Ja Jumala sanoi silloin yöllä, että täällä juhlitaan ja minut on jätetty juhlien ulkopuolelle. Kuinka monta kertaa me voidaan jättää Jumala? No me emme ole niitä, mutta ehkä olemme olleet. Olemme juhlineet ja jättäneet Jumalan ulkopuolelle. Jaa, mutta ei enää. No niin, meillä on hengellinen perintö Kristuksessa. Mennään takaisin tänne Luukas 4, kun Jeesus tulee. Hengen voimassa hän tulee, kato, hän tulee hengen voimassa. Ja sanotaan hengen voimassa. Hengen voimassa. Hengen voimassa. Meidän täytyy kulkea hengen voimassa. Ei vaan ainoastaan pyhässä hengessä, vaan hänen voimansa vaikutuksissa. Siellä meidän täytyy olla ja oleskella ja kulkea eteenpäin. Ja sanotaan, hän sanoi, että ja Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan ja sanoma hänestä levisi kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Ja hän opetti heidän synagogissaan ja kaikki ylistivät häntä. Minusta tuntuu, että meidän maassamme on vähän niin kuin väärän hengen voimassa. Niin monet hengelliset johtajat kulkevat väärän hengen voimassa. Väärän hengen voimassa. Vai onko se niin? Kuka uskaltaa sanoa? Kukaan ei uskalla hyssytellä. Anteeksi nyt vaan. Mutta minä sanon, meidän täytyy palata takaisin Raamattuun. Meidän täytyy palata Jumalan sanaan. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Siitä ei katoa pieninkään piirto.
Jeesus sanoi nämä. Ja sitten Jeesus sanoi tuota näille kirjan oppineille. Ajattele, kirjan oppineille. Mutta me opimme tuntemaan Jumalaa parhaiten epignosis. Tämä epignosis, pyhän hengen tunteminen meissä, hänen ilmoituksensa meissä. Me opimme tuntemaan Jumalaa parhaiten käytännön kautta. Ei kirjan oppimisen kautta. Ymmärrätkö? Jos on vain kirjan oppiminen, mutta ei ole tätä Jumalan käytännön tasolla. Käytännön. Siis enhän minäkään tunne sinua, jollei me keskustella ja tehdä juttuja yhdessä. Näin se on Jumalankin kanssa. Ellei me tehdä juttuja yhdessä, niin eihän me tunneta häntä. No mutta, hän palasi hengen voimassa ja sitten hän menee sinne synagogaan. Ja sitten hänelle annetaan tämä profeetta Jesajan kirja. Ai miten valtavaa, tästä se alkoi, tiedäksä. Seurakunnan synty, kuule. Sitten hän kuule menee hengen voimassa, tekee suuria ihmeitä ja kuule ihmiset alkaa seuraamaan häntä. Hänen ylösnousemuksensa jälkeen seurakunta syntyy. Ja kasvaa kaikesta vastustuksesta huolimatta. Ja Kristus tulee takaisin. Aamen, hallelujaa. Sitten hän täällä sanoi, että hänet on voideltu julistamaan, evangelizo, julistamaan, hyvää sanomaa, parantamaan sairaita, ulos ajamaan riivaajia ja saarnaamaan vangituille vapautusta. No kun ajatellaan, mikä vangitsee ihmisiä tänä päivänä, siellä on monta asiaa, mutta sellainen mikä myös meitä uskovia, jotka ollaan uudesti syntyneitä ja karismaatikkojakin vielä, niin mikä meidät vie suoraan kadotukseen, on anteeksi antamattomuus. Jeesus sanoi, jolle te anna anteeksi, ei taivaallisen isäkään anna teille anteeksi. Ja se on kova sana. Sen tähden Jeesus sanoi, jolle te sydämestänne anna anteeksi. Ja meidän täytyy sydämestäsi antaa. En minä pysty, kyllä sinä pystyt, kun sinä vaan tahdot. Ensin on tahto, ja sinä itse niin kuin lukitset tai avaat. Ja kun sä tahdot, niin sä avaat silloin Jumalan voiman vaikuttamaan sinussa. Ja näin hän työstää sinussa. Jumala työstää sinun sisintäsi. Pyhä Henki työstää, ja sanalla työstetään meitä. Ja näin sinä voit antaa anteeksi ja siunata. Se on aina, tiedäksä, niin kuin sanotaan, että Isä Jumala antoi meille puolustajaksi Herran Jeesuksen Kristuksen sekä Pyhän Hengen. Nämä puolustavat meitä Isän edessä. Ja sitten toisen kristityn, joka siunaa meitä, joka rukoilee meidän puolesta, puolustaa meitä. Meidän täytyy puolustaa toinen toisiamme. Me emme saa sotia toisiamme vastaan. Mä tein just perjantaina meillä kotona, mä tein 6 ohjelmaa profetia seurakunnassa. Ja mulla oli profeetta Jukka Tuunanen siellä ja sitten mulla oli Maritta Aaltonen siellä mun kanssani. Ja me tehtiin 6 ohjelmaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että tiedätkö, että mä en ole ikinä kokenut mitään sellaista. Viimeisen ohjelman ihan loppupuolella Jumalan henki sanoi minulle näin, että aivan kuin isä sanoi, että minä olen niin kuin hyvilläni, minä olen mielissäni näistä ohjelmista. Ja me puhuttiin siellä myös valheprofetoista ja valheellisista profetioista. Ja niiden arvioinnista ja kaikesta tästä.
Sitten edellisellä viikolla mä olin tehnyt 4 ohjelmaa ja 2 näistä ohjelmista käsitteli. Mä pistin pääni giljotiiniin, niin kuin Johannes Kastaja. Hän sanoi totuuden ja bang. Halleluja, sinne taivaan isä tyköhän tuo meni. Aha, joo. Mä sanoin siinä, että mitä Raamattu sanoo homoudesta. Mitä Raamattu puhuu homoudesta? Mä tein 2 sellaista ohjelmaa. Ei kukaan juurikaan uskalla Suomessa puhua tästä aiheesta tänä aikana. Miksi? Haloo! Me ollaan uskovia. Meidän täytyy näyttää meidän värimme. Meidän täytyy puolustaa tätä totuutta. Meidän täytyy pitää ääntä ja kuule, jaa, jos minut vangitaan, no siinäpähän vangitaan kerta kaikkiaan. Siinäpähän vangitaan, päästään ilmaisille leiville. Niin kuule, jaa kuule, kerta kaikkiaan. Meidän täytyy olla sanantekijöitä, eiks niin? Aamen. Mutta kun ei uskalla oikein kukaan sanoa mitään. Ja jos sanoo, niin ja niitä ei julkaista. Mä tarkoitan tänä aikana, siitä on jo vuosia. Päivi Räsänen uskalsi, hyvä. Eihän Päivikään tiennyt mihinkään. Ampiaispesä hän sormensa laittaa, kun otti sen kuvan siitä roomalaiskirjeestä. Niin. Haloo, me olemme suola ja me olemme valkeus tässä pimeydessä. Ja meidän tulee loistaa niin kuin palava lamppu tiedäksää tässä pimeydessä. Ja jos sinä olet hiljaa, niin kivet huutaa. Herra Jeesus sanoi näin. Meidän täytyy antaa kuulua, tiedäksää, totuus, selkeä, terve pohja elämälle on Jumalan sana. On, ajattele, mikä valtava tuomio se on näille, jotka hyväksyvät. Jeesus sanoi, sokeaa taluttaa ja molemmat he kuoppaan lankeavat. Sokeaa taluttaa. Jeesus sanoi nämä sanat. Jos sinä olet näkevä, niin anna sokealle tie, mitä kulkea. Ettei se hapuile. Anna tie, mitä hän kulkee. Ja kyllä täytyy sanoa, että totuus tänä päivänä ei ole populaaria. Ajattele, joissakin maissa ei edes TV-ohjelmissa pussailla ollenkaan. Ei siellä suudella. Ei ole sellaisia ohjelmia. Sellaisia maita on paljon. Niitä TV-ohjelmat on ihan siis, Etelä-Koreassakin, mä oon tässä ollut parisen kertaa, niin ne ohjelmatkin on ihan siis tosi siistejä, hyviä ohjelmia, asiaohjelmia. Kannustavia, rohkaisevia. Ja tiedättekö, Etelä-Koreassa mulle kerrottiin, että Etelä-Korea on ollut myöskin täysin köyhä maa. Mutta kun ne uskovat alkoivat rukoilemaan maansa puolesta, se on tosi vauras nykyään. Tosi vauras. Mutta niin kuin mä sanoin niissä ohjelmissa, mä sanoin, että viikon kohokohta on seurakunnan rukouskokous. Se on kohokohta. Rukouskokouksiin meidän kaikkien on mentävä. Se on siellä. Ilman rukousta ei tapahdu. Kaikki mikä tapahtuu, se tapahtuu ensin hengen maailmassa. Kun ajatellaan, mitä hengen maailmassa meidän maassamme tapahtuu, sen tähden, koska siellä ei ole juuri rukousta. Rukouskokoukset ovat seurakunnissa melko tyhjiä. Ei siellä ole kuin kourallinen väkeä seurakunnissa rukouskokouksissa. Pitääkö paikkansa? Pitää. Pitää paikkansa. Pitäisikö saada muutos? Pitää. Pitää saada. Haluatko tehdä muutoksen?
Mitä? Nyt ei kuulunut oikein. Niin. Niin. Mä neuvon sua. Rukoile paljon kielillä. Jos sinulla on kielillä puhumisen lahja, rukoile paljon kielillä. Abore bena kalamassan ta. Se on suoraan. Mä tapasin semmoisen yhden miehen, hän oli ollut taivaassa tunti 45 minuuttia sairaalassa, oli sydän pysähtynyt. Semmoinen kuin Dean Braxton. Hän on käynyt täällä Suomessa. Ja hän sanoi, että kun hänen henkensä, enkeli vei hänen henkensä avaruuden halki, niin sanoi, että ne hänen omaisensa siellä hänen kuolivuoteen äärellä, kun ne rukoilivat, niin ne rukoukset menivät paljon voimakkaammin, paljon nopeammin kuin mitä se enkeli vei häntä sitä vauhtia, sanoi, se oli huima vauhti. Niin ajattele, kun sä rukoilet kielillä. Se on ihan siis se rukous, tiedäksä, niin se on aina sataprosenttisesti oikein. Sataprosenttisesti oikein. Se ei ole ikinä, se ei niin kuin mene harhaan. Labore bene cantare, halleluja. Se on suloista ja ihanaa. Amen. No niin. Mä ajattelin sitä, että niin me voisimme alkaa rukoilla, että Herra parantaa sinut. Herra haluaa parantaa meidät, meidän saamistamme. Jeesus tuli parantamaan särkyneet sydämet. Meillä kaikilla täällä maan päällä on jollain tavoin särkynyt sydän. Jollain tavoin. Ja ruvetaan rukoilemaan sinun puolesta, että sinä saat terveyden. Jeesus tuli pelastamaan meidät, niin parantuminen on myöskin meidän ruumiin pelastumista. Hän haluaa pelastaa myöskin meidän kehomme. Hän sälytti kaikki sairautemme päälleen. Minä vielä luen täältä Jesajasta. Ja sitten kun rupeamme rukoilemaan, niin mä pyydän, että Rauli soittaa pianoa ja Marja tulee lukemaan näitä Raamatun kohtia. Ja mä sitten pyydän, että sinä, jolla on sairautta, niin saisiko niitä papereita jaettua, niin sä voit sen sairautesi kirjoittaa paperille ja mä rukoilen sun puolestasi. Mä olen saanut nähdä paljon parantumisia viime aikoina. Jos on sairautta, niin kirjoita se sairaus, niin mun ei tarvitse kysellä siinä rukoustilanteessa sinulta, vaan sä kirjoitat sen sairauden, on diabetes tai mikä se sitten onkaan, ja kirjoita se siihen, niin mä voin suoraan rukoilla sitten, mä näen mikä se on, että meidän ei tarvitse jäädä keskustelemaan siihen, ymmärrätkö? Yes. Mä voin sanoa, tuossa oli eräs rouva, mulla oli TV:n kautta, mulla oli tiedon sanat, että jonkun sydän läppävika paranee nyt. Ja tuolla rouvalla oli sellainen läppävika, että se päivittäin meni tajuttomaksi. Niin se sydän, joo, hän tajuttomaksi meni päivittäin. Ja bang, 1-2 vaan tuossa hetkessä, kun mä sanon sanat TV:n kautta, niin hän paranee. Ah, ja paljon muita. Tämä nyt oli viimeisin. No mulla oli eilen, mulla oli itselläni tämmöinen kokemus, kun mä olin perjantaina telonut polveni ja se oli niin kipeä ja mulla oli jo kainalosauvat. Eilen mä hain kainalosauvat. Mä en pystynyt kulkemaan tällä jalalla, polvella ja niin. Sitten mä kainalosauvojen kanssa menin kotiin, niin sitten mä laitoin käden tuohon vaan sitten ja sanoin, että Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä nyt terveeksi. Ja
Menin poimimaan siitä vähän mansikoita, niin huomasin, että oho, ei ole särkyä eikä kipua enää. Oli joka askeleella oli kuule kipu. Niin se parani tuosta noin vaan. Mitäs muuta mä kertoisin kuule näitä parantumisia? Tuossa oli yksi rouva, niin sanoi, että syöpä parantui rinnasta. Että kiitos Glori, että ei tarvittu leikkausta. Että syöpä paranee. Eikö se ole ihanaa? Jeesus on parantaja edelleen. Hän on sama eilen tänään ihan kaikkisesti. Ja hän on parantaja. Ja täällä sanotaan näin, Jesaja 53. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme parannetut. Aamen. Ja hän otti kaikki päälleen ja sitten hän heitti ne pois päältään. Aamen. Joo. Jollakulla on krooninen korvatulehdus. Ja Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä tämä korvatulehdus se vaan paranee nyt. Nyt tässä hetkessä. Silmänpohjan rappeuma, älä pelkää, että sä sokeudut. Silmänpohjan rappeuma, se vaan lakkaa Herran Jeesuksen nimessä nyt. Tuossa oli yksi mies yhdessä kokouksessa, niin sitten mun puheen jälkeen hän sanoi, että no hän haluaisi todistaa. Ja hän sitten todisti ja sanoi, että olin myös silloin TV:n kautta sanonut, että jonkun silmä paranee, että se sokeutuva silmä paranee. Ja hänellä oli sokeutuva silmä, lääkärit ei voinut mitään tehdä sille. Ja sanoi, että siinä hetkessä päin vaan parantui se silmä. Mä en pidä näistä mitään kirjaa, enkä mä jaksa muistaa, että kaikkia mitä on, eikä tarviikaan. Mutta se, että sinä paranet tänä iltana, niin se merkitsee, eiks vaan, että Herra parantaa sinut. Aamen. Menisitkö Rauli sinä soittamaan ja mä pyydän Mariaa lukemaan tänne näitä Raamatun kohtia, parantumiskohtia. Herran lupauksia parantumisesta. Ja muista, että me emme sano, että jos se on Herran tahto, niin hän parantaa. Herran tahto on parantaa. Joo. Pyydetään, että hänen läsnäolonsa vaikuttaa. Läsnäolonsa vaikutus tiedäksä, että se on niin kuin tässä. Oh my Lord, oi rakas Jeesus, meidän Herramme ja meidän kuninkaamme, meidän mestarimme ja meidän syntisuhrimme. Oh, Isä, sinä uhrasit oman rakkaan poikasi. Niin ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan saisi ihan kaikki sen elämän. Ja sinä, joka et vielä Kristusta Jeesusta ole vastaanottanut ja tunnustanut suullasi häntä Herraksesi, tee se nyt. Sano sydämestäsi ääneen, Herra Jeesus Kristus, tule minun sydämeni asumaan. Anna minulle syntini anteeksi. Ole elämäni Herra, nyt ja ikuisesti. Aamen. Sinä olet uudesti syntynyt kristitty. Sä olet Jumalan lapsi. Tunnusta Herraa Jeesusta suullasi. Tunnusta hänet sinun lunastajaksi. Kaikesta vääryydestä, kaikesta synnistä, kaikesta sairaudesta, kaikesta kirouksesta, kaikesta pahuudesta. Hän on sinun lunastajasi.
Jeesus maksoi lunastuksen hinnan. Suuren hinnan sinä maksoit, agore bene kalamaa santaa. Meidän lunastajamme ja pelastajamme ja meidän vapahtajamme. Meidän Herramme, joka sanoit, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Minun rauhani minä annan teille, en minä annan niin kuin maailma antaa, vaan minä olen voittanut maailman. L'amore meina cantare. Herra, mä oikein rukoilen sitä, että sinun parantava voimasi laskeutuu väkevällä tavalla, että sinun armosi ja sinun voimasi meidän keskuudessamme ja siellä vastaanottamien äärellä, että ihmiset vaan paranevat. Maria, lukisitko sieltä niitä parantavia lupauksia? Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Koko kansanjoukko tahtoi päästä koskettamaan häntä, sillä hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Mm. Mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha. Ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat, nämä rukoilkoot hänen puolestaan. Uskon rukous parantaa sairaan, ja Herra nostaa hänet jalkeille, ja jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristin puulle, että me synnille kuolleina eläisimme vanhuskaudelle. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen nimen kautta. Hän antaa kaikki syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sairautesi. Hän parantaa ne, joilla on särkynyt sydän ja sitoo heidän haavansa. Sillä hän haavoittaa ja hän sitoo, hän lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantavat. Hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Jeesus kulki kaikkialla Galileassa, hän opetti synagogissa, julisti valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikenlaisia tauteja. Ylistä Herraa minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän on tehnyt. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Hän pelasti heidät tuhosta. Minä ylistän sinua, Herra, sillä sinä nostit minut syvyyksistä, etkä sallinut viholliseni iloita minusta. Mutta sinun haavasi minä kasvatan umpeen, minä parannan sinun vammasi, sanoo Herra. Paranna minut, Herra, niin minä parannun, pelasta minut, niin minä pelastun, sillä sinä olet ylistykseni aihe. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna. Hän lunastaa sinun elämäsi turmiosta, kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Jotta kävisi toteen profeetta Jesajan kautta puhuttu sana, hän otti päälleen meidän sairautemme ja kantoi meidän kipumme.
Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimeään. Kuitenkin minä annan sen haavojen kasvaa umpeen ja parantua. Minä parannan heidät ja avaan heille rauhan ja totuuden. Illan tultua Jeesuksen luo tuotiin monta riivattua. Hän ajoi sanallaan henget ulos ja paransi kaikki sairaat. Parannan sinut, sillä minä olen ihmiskunnan parantaja, ihmiskunnan vapauttaja, ihmiskunnan siunaaja. Minä siunaan sinua tänään minun voimallani, omalla sanallani, ja sinä tulet näkemään, että minä pidän oman sanani, minun sanani. Älköön elämässäsi tyhjänä palatko takaisin tykön, vaan se saako tehdä sen, miksi minä sen olen sinulle lähettänyt. Uskon sana, uskon minuun ja minun tekoihin. L'amore vena calamassa tane, l'amore vena calamassa calamasse tene, cantare vena calamassa. Luota ja usko minuun. Minä olen se, joka minä olen sanonut olevani. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ja minä annan janoavalle. Minä annan nälkäiselle. Kukaan, joka tulee minun tykö, sitä minä en heitä pois. Ja minä parannan sinut. Minä olen sinun parantajasi. L'amore vena calamassa tane. Karamassa koroboshe kenana. Mä pyydän, että tunkaa tänne eteen, jotka tarvitsee parantumista se teidän kehoon, teidän ruumiiseen. Tunkaa tässä hetkessä nyt. Kalamoshe kenekela massa, karagoshe kenekela massa. Hänen voimansa verhoaa sinut. L'amore vena. Oi kulkaa, mä sanon vaan kulkaa. Hänen vaikutuksensa on mittaamaton. Hänen vaikutuksensa on mittaamaton. Tähän näin, tälleen näin vaan, vierekkäin. Okei. Okay.